No mun juttaan taas, että jutella muistelemme vähän etän nuora vuoda aikki. Ja nuukolla, että mun naistelan ja naistus lämmäs jo kuksaikki. Joo. Joo. Ja mun pajas sieltä nousta kristallis rohtut. Mille juuvun muut jalaikki. Nuotte taas mun inne edemanna. Ja ollut minun hirveän maussolles, kun sieltä nousta kristallis rohtut. Toppeli kirjilohkaan, salmalaulun ja muutui kirkostallaan. Ja tällä kun nuo, että kun me olimme tjaktja, teikka lakapui koutakäinnu. Mutta en minä päästän kall tjapartasjoukaan, millä me tavaa päältä, ja se oli tuotti sjohkaan. Minä päästän tämän rastaa, kall outan kodan hietnu. Kun kodan hietnu, me settimme teikka tämän päällä tjapartasjoukaan, tjapartas huomaikin, tätä oli viittis. Ja kun jouluteos rahkanit, kun joulua lahkuniskohteita, vertiin rahkanit, joulai. Ja meille kuorii tuodun chalaa, että hilin viestuu, mitä on nätinkin ei kosteke. Mun kallin kuoris chattan ja pajas chattan on jotain. Ja tehdään opa mua ellen äkiä. Te puhuria, te mainitaan, noin mainitaan suoria, te puhuria pohtia praahka ja tahteli vuostaisi viestumista. Prahakka. Ei entä nuo hirveästi tuodit, mutta mun kallin naippa sunnaan tatkalleen. Mä se on jotain että kalle, mun kalle ei jää, mutta kalle liikkuin eloluhte. Ja liikuin nuo, että kun täällä takalke tiukka taapalat, takalke rahakka, niin chorikki ja tahka puhua mieleen, mutta mili kuin huitaatpaisles. Tällä että murre juolajia ja samanna kalka ollut muora kuin juolajia kalka murre ja perke koadit visti passepäivi. Ja ei tällä nampo aaksumainen muodosta, eli maattahan aaksu ja ferran aaksumainen ja njaskan aaksumainen njaska. Ja muora kalka me choro kalka verokkuus mahku muurru ja teoske miha empo ko taapailas jantul muorra. Ja kalka me chorok. Ja tämä millä tarpeellisesti kun kuotit horru tästä ehkä muorra, mutta kalka me faatta. Nuo tuolla älkille tuolla avat. Ja kun me olimme teikkada tämän päällä, te Mikael teoski, ja tämä hälkä lahku niitä pasi, ja te letse joulameestu, te joula kirkkustallaan, no mun kalli neena se ei kirkkustallaan, muu manna vuoda aikki. Ja tällä oli taappeli melka tohku kirkku, ja mikä nimi, no, takallekin härkki, aina mi vuotsit. Ja teoski mitlekin härkki, ja tällä joku määriituvun kuudetta kirkkus tällä tämän juolai, ja nuppi patoji tänne ollajakin kirkkustallaan. Ja se tauja lohkaama taappelen tämän min kilaatissa juolai, ei tosi kirkku. Tällä se lohkaamatta puhut saarnolma. Tai hietsemme saarnolma. Tällä se äänät nämä maat, että me muhtuu. Ja lokuin muistun tarvaanan, kun me oli hirveän somaade vuodja kirokku. Ja tämä letse tämä min veette, tämä takamut veette, tämä letse me härkki, tämä letse min kähtyys. Ja voi ääni teostaa, ja minulle nuorat
jo puoli vuojana ja te oot hoitomaan te vuodja kirokku, just vältä ei vaan oktanakaan, päästä kelevali kirokku ja vat rohtuluotta ja tahta oli hoitomaan, joo. Ja kati lävi lohkota, lävi tää lohkota ranna. Että muu ahti nu puoli vuojan, tatikan joktakin jokta. Mutta on taka liiv tuoda leimistä, tatka liimois puoli vuojan. Ei jäädä taas tänge kallen puoli jokta. Ja natkaletsi teotkin. Joulapasittelit ja kirokkuun ja lohkaamaan. Takaletsi taas, että mikä vaatii tuistaa lukaskai. No, tämä oli kuin nuo, että aloittain teotkin päätän lähtee taappe nuo kirkustalla. Muhtuuna verti siitä, että mä teotkin. Toppakalli mitä tämä, että toppeli mit. Toppeli laulumme joulataan, kirjilokaimme. Tein kun letse pasi tälle halla, letse alla pasi mikkiä, na joulapasi. Ja mun naalu liikkuu tänne, että laulu. Ja kun heille, että kirjohkuu, jos ei venua, ei pääse päivi, tätä oli kirjeen lohkaan, tämä oli rohtut kirjelaulun. Ja huijolu laulu juuri venäläiskirji mielen ja nuorolu, mutta liikkui venäläiskirji laulu. Ja tämä oli rinnalaakin, että nuora hietsä, että johakkaan, että mä ei muhtunin. Tuossa hietsä, laulu. Ja tahta kade laulu, ouhta ja nuppitaan ja nuo leide. Tämä oli tähän aikki. Ja kun oli kirjohku, toppeletse tuutke, tämä oli tauja, että hui olo, mutta tämä oli tievä kirjohku. Ja tämä oli lohkaamin, tämä oli olo. Ja tämän aikki, tämä oli meil lihkaus. Nämä lohkaamin, kun teotkin millä palvelussa vuolta hillinkat, mutta lohkaamin, kun sieltä lihkaus. Ja nämä maana, kun maana, että teotkin perittiin vaaruun, että mikä palaimin juttu, minä ei tuopasta tohkuta. Tämä oli lihkautuin. Tänään katsotaan lakaa, mutta tuopasti ja sitten heitä se vaarui kiihteli himmelahti. Kun hoitsun tänään muille päästän kuulua himmeltaani. Tälle reittänyt, tälle voitna mielle lihkaalla. Ja kun on musta juttua, tällä tämän voitna, ei tällainen kun piehtää tuolla helvostaan. Ja ei kenen tuossa taapalais lihkauta, mutta tänne ei muhtu mihumai amat kielämai. Ja tämän takia teot kelle vaattiit, kelle meiti, mutta oli kuin nuo, että tämä kulahalla holo, mutta tänne, että liian amat kielä, että puhka, että kulahalla tänne, että kiihteli lahti. Tällä todella kuuta, kun on se puhtaan oskui ja oskuudan ja nuojudan tämä mellalaki, kun Jeesus. Ja nuon teleke samanlaisia tahan kuin juun pastiin, kun tällä pasti olo, mutta tähän ei ole tuossa kristallatsia, mutta tällä pasti olo. Tällä tämän oskupokte tahan kuin juun vanhurskisen. Ja nuolle sieltä vanhurskisen ja pasi.